päällä. Se on siinä, voit sä zoomaa jos haluat, se on siinä ylhäällä se. Ei se mitään muuta ei tarvitse tehdä. Sitten kuuluu tavaksi ja laitat tietenkin. Anne, onks tää päällä siis nyt jo? Jos siinä on punainen rek, eikö? Missä on? Ai tuolla. Ja Pasi Hakulisen johdolla tätä mennään, mutta sieltä tulee IFK 49, Helsingin Cross IFK Joel Lähtinen. Ja menee tämän kisan johtoon Espoon Tapio kakkosena. Ja seuraavana palkintojakoon pyydetään naiset 19 vuotta 3x800 metriä. Keski-Uudenmaan yleisurheilu Janakkala Jana, Helsingin Force IFK, Espoo IF ja IFC Bovarjana. Ja näin tullaan IFK:n johdolla toiseen vaihtoon. Sitten on HKV Tapiot kolmantena. Ensimmäiseen vaihtoon itse asiassa tultiin, eli IFK:n johdolla mennään. HKV kakkosena ja Tapiot kolmantena. Tässä kärjen järjestys. Ja myös samalla palkintojen jakoon pyydetään miehet 4x800 metriä. Shundeo IF, Helsingin kisaveikot, kenttäurheilijat 58 ja Helsingin Tarmo. Massim Jokarin johdolla tätä kisaa nyt mennään, kun toista osuutta lähdetään toiselle kierrokselle. Eli HKV johtaa. Sitten on Helsingin Force IFK seuraavana. Ja sieltä nousee sitten Tapiot, Erik Sedelöf, Tapioiden kakkososuuden viejänä. Ja IFK:lla Kerkko Visuri. Ja palkintojen jako naiset 19 vuotta 3x800 metriä. Ensin uudin mitalit, toinen sija ja piirimestaruus hopeaa Janakkala Jana ajalla 8.26.39. Niina Rättyä, Jenna Vanhatalo, Sonja Heikkinen. Ja näin lähtee HKV:n ankkuri Matias Linkoaho matkaan. Seuraavana on numerolla 3.
piirimestari ja voittaja Keski-Uudenmaan yleisurheilu ajalla 7.42.94. Erika Pyssysalo, Iina Lohmansuu, Evelina Määttänen. Onnittelut Uudenmaan mitalisteille. Isutdelning damer 19 år, 3x800 meter nöjd. Brons och tredje placering IFC på vargarna 7.48.59. Tia Kokko, Matilda Wikström, Hanna Ylöstalo. Ja viimeiselle kierrokselle lähtee sitten Helsingin kisaveikkojen Matias Linko-aho ja siinä sitten on seuraavana Tapiot, Helsingfors IFK, Silver och andra placering Esbo IF 7.46.30. Lena Rehula, Emilia Eriksson, Tinja Lindgren. Onhan toi mustapaitainen Senja. Onhan toi mustapaitainen. Mutta nyt on loppusuora käsillä ja tässä HKV on tulossa piirimestaruuteen piirimestaruuteen Matias Linko-ahon johdolla. Ja sitten sieltä tulee takaa numerolla 25 Espoon Tapiot, Ossi Hakulinen ankkurina, eli siinä meni Helsyn voitto ja piirimestaruus ja sitten tulee Esbo IF ottaa Noidin mestaruuden ja uuden mestaruuden Janakkala Jana. Ja tässä väliin vielä palkinnot pris i damer 19 år 3x800 meter distriktsmästare Helsingfors IFK 7.44.08. Amira Montasir, Iina Westerlund, Rafaela Ilmoni. Grattisat meillä Joodena, onnittelut mitalisteille.